Eli tosiaan täältä meille avataan pieni salaovi, kiitos, kiitos. Ja Rami Lehtinen, paikan operaattori täällä, odottaakin jo haastattelua. Mä hyppään tälle puolelle ja huomaan, että jono on tuolla, skriini on tuolla, ihmiset on täällä. Minkälainen meininki täällä on? No aika hyvinhän se tuosta näkyy kuvasta, että täällä on hyvinkin rento ja tunnelmallinen. Semmoinen, nyt on tällä hetkellä tosin odottavainen, kun Suomen peli alkaa tuossa reilun tunnin kuluttua. Niin odottavainen se on ollut käytännössä kuitenkin jo varmaan 2 tuntia. Me ollaan oltu 2 tuntia täynnä. Et valitettavasti tässä on 500 asiakaspaikkaa, niin kaikki on täynnä. Ja jonokin niin kuin näkyy, niin on. Eli enemmänkin pitäisi päästä jengiä ainakin. Jos noilta ihmisiltä kysyy ja kaupunkilaisilta, onko siitä tullut jotain napinaa tai muuta, että pitäisi päästä, mutta harmi, kun joutuu katsoa sitten jossain muualla. No ei, kyllähän väki sen ymmärtää tietenkin, että paikat on täynnä, mutta yllätys on ollut kyllä se, että kuinka äkkiä ne on aikaisin on täyttynyt. Tällaisena päivinä, kun aurinko paistaa, niin jollekin eilen sanotaan, 2 tuntia ennen kannattaa vähintään tulla. Nyt olisi nyt tulla 3 tuntia, ettei se riittänyt se 2 mihinkään. Tämä oli täynnä jo tuossa niin kuin puolen päivän aikaa. Niin. Silloinhan pelasi Ruotsi ja Yhdysvallat. Täällä on paljon kansainvälisiä kisaturisteja, on tsekkejä, on latvialaisia. Miten tämä kansainvälinen väri tässä on näkynyt tässä kisojen mittaan? Hyvin se on näkynyt ja enemmänkin tietysti toivoisi. Meillä on norskiryhmiä tuossa ollut ja ruotsalaisten ryhmiä. Ja niin kuin sanoit, latvialaiset on erittäin hauskoja porukoita. Niillä löytyy aina laulua ja naurua. Ne viihtyy täällä tosi hyvin ja aina näissä kisoissa tämmöisissä, niin se on yhteinen perhefiilis, tulee kaikkien maiden kesken ja sitten on hieno ollut katsoa, että kaikki on tervetulleita ja kokee itsensä täällä niin kuin tervetulleeksi. Pidetään hauskaa, parempi voittaa, mutta ollaan kavereita. Tuossa aikaisemmin mekin ollaan haastateltu ulkomaisia faneja, siellä tsekit tietysti nauttii virvokkeita, mutta siellä tuli vähän sellaista, että kalja on aika kallista Suomessa. Mitä sä sanoit, että onko se niin kuin, että sen asian kanssa pitää vaan elää? No mietin, niin jos se maksaa 1,5 euroa tsekeen, se tulee tänne ja se maksaa 8-10 euroa paikasta riippuen, niin kyllähän se ero on huima, mutta eihän me sille voida mitään meillä. Elintaso on tämmöinen ja hintataso on tämmöinen ja kaikki alkoholilait ja muut kai siihen vaikuttaa. Mutta eihän se kivaa tietenkään heille ole. Mutta ei sille tässä kohtaa juurikaan mitään voida. Ja kyllä niistä tietoisia on ollut etukäteen jo, että minkälainen hintataso täällä on. Hyvin valveutunutta porukkaa nämä on. Kyllä, kaikki on kuitenkin käyttäytynyt hyvin tässä. Onko tullut mitään häiriöitä? Yhtä ainutta järjestyshäiriöä ei ole ollut, mutta semmoisia tietysti näitä kulttuurieroja näkee, että Latvia, Tsekki, tai ei mainita maita ollenkaan, mutta sanotaan, että omia eväitä on niin kuin pikkasen ollut mukana ja meidän lait on sitten taas ja valvonnat on sen verran tarkkoja, että se on ehkä ollut semmoinen pieni haitta tässä nyt, mutta sekin on ymmärretty hyvin sitten, kun asiat on selvitetty, niin, mutta me joudutaan pitämään täällä niin kuin meidän tapaa huolta asioista. Toki, hei, tunti vähän reilu Suomen peliin, täällä sanoitkin jo, että paikka on ollut täynnä jo käytännössä koko päivän niin kauan, kun olette ollut auki ja jono on pitkä, niin mitä sä odotat tältä päivältä? Mä odotan samanlaista tunnelmaa, niin kuin aina Suomen peleissä, niin täällä on hyvinkin tiivis tunnelma. Kaikki katseet kääntyy tonne, meillä lähtee pöydät ja tuolit siirtyy pikkuhiljaa tonne eteenpäin ja väki pakkautuu tänne. Ravintolat joutuu pikkasen kärsimään, kun ne kattelee kans peliä siellä, mutta aina kun erätauko tulee, niin sitten taas kuhina käy tiskeillä ja semmoinen harrastunnelma, porukka elää kyllä tää 500 päätä, kun tässä on, niin elää täysillä sen pelin mukana. Hartaasta tunnelmasta puheen ollen, tultiin just tuolta kirkosta. Onko teillä jonkinnäköinen kilpailu, nimittäin siellä on oma kisakatsomo, vähän erilainen. Teillä on tässä oma kisakatsomo, minkälainen kilpailuasetelma tässä kun vierekkäin ootte? Jäällä kilpaillaan, mutta katsomoissa ei, täällä ollaan yhtä perhettä. Kaikki mahtuu mukaan. Mulinin tontilla on vielä toinen tai kolmas skriini, mihin mahtuu sitten perheet ja pienemmäiset, jotka ei tänne halua tulla. Hei, kiitos oikein paljon. Me jatketaan tästä vielä parin fanin luokse tonne noin fiilistelemään ja täällä auringossa kylpeekin Mervi ja Tapio. Tullaan täältä kysymään, mikä on tunnelma just tällä hetkellä. No niin, Mervi ja Tapio, te olette tässä ensimmäisen pelin tainnut jo kattoa ja Leijonen peliä odotetaan. Kuinka kauan tässä on tullut istuskeltua? No oltaisiko me nyt parisen tuntia tässä jo aurinko otettu. Ja Tapio odottaa jo Suomen peliä oikein kunnolla. Kyllä, ehdottomasti. Ja Suomi voittaa. No miten te kuvaisitte tämän torin tunnelmaa tuossa? Operaattoria haastateltiin, niin hänen mielestä se oli loistava, mutta mitä näin niin kuin asiakkaan näkökulmasta? Todellakin. Hyvää ruokaa, juomaa, iloisia ihmisiä, mahtava keli. Ei voi parempaa olla. Samat sanat. Tämä on kyllä niin mahtava paikka täällä Tampereella, että muulloinkin kuin näinä isojen aikana. Mä en nyt tässä lähetyksessä halua mitään niin sanotusti jinksata, mutta me ollaan nyt siis siinä paikassa. Tuolla on vähän matkan päässä se
se kylpy, tai tämä suihkulähde, missä Tapparankin fanit tuossa ihan vähän aikaa sitten kylpi, mutta mitä te uskotte, että tavataanko täällä vähän myöhemmin, eli mihin nämä kisat päättyy? Ehdottomasti tavataan, ja Tapparan henkeen samoilla mennään. Eikö vaan, Tapsa? Ei. Tavataan täällä, mutta Ilvespaita päällä. Ilvespaita päällä, okei, mutta kuitenkin ehkä sitten sunnuntaina viikon päästä niin Leijonapaita päällä. Olemme täällä, kyllä. Okei, hei, kiitos oikein paljon ja hyvää matsi.